Tässä on Juho Kosti Paasikiven, Suomen 7. presidentin, Keravan tämä maatalo, hänen kesäasuntonsa, jossa hän vietti useita kesiä 1930-luvulla. Täällä Paasikivi perheineen asui vaimo Annan kanssa ja heillä oli 4 lasta. Tämä on varmaan 1800-luvulla tehty tämä asunto, ja Paasikivi silloin kun hän osti tämän, niin hän osti tämän 1917 ja kunnostutti tämän päärakennuksen. Eli tämä on nyt tämä päärakennus, jossa hän asui. No niin, olen Jukolan portailla. Tämä on Juho Kosti Paasikiven kesäasunto, jossa hän asui 1930-luvulla. Ja tosiaan nyt lähdetään katsomaan sitten tarkemmin tuolta sisältä, miltä Paasikiven Jukola näyttää. Mennäänpä katsomaan, miltä täällä sisällä nyt näyttää. Tietenkään tämä nyt ei näytä täysin siltä, mitä se oli Paasikiven aikana, mutta on tätä jokseenkin varmasti pyritty samantyyppiseksi entisöimään. Täällä se Paasikivi on asustellut. Ja hän ruukasi täällä paljon lukea kirjoja täällä Jukolassa. Paasikivi nimesi tämän paikan Jukolaksi. Ja nykyäänhän tämä paikka kuuluu Paasikiven nuorisosäätiölle. Ja siihen aikaan tämä oli ympäriltä vaan peltua. Nythän tuolla on vaikka minkälaista rakennusta rakennettu. Ja tuossa näkyy vanhaa kuvaa tästä talosta. Ja tässä on nyt sitten niin kuin tämä huone, mihin me kohta mennään, niin entisöity vastaamaan sitä Paasikiven työhuonetta. Ja siihen on niin kuin hänen tyttönsä lahjoittanut näitä irtaimistoa, ihan Paasikiven omaa irtaimistoa. Eli tässä on tämä niin sanottu presidentti Paasikiven työhuone. Ja tätähän pidetään vähän, että tämä on niin kuin Paasikivi-museo, tämä huone, koska tämä sisältää nyt tämmöistä historiallista Paasikiven irtaimistoa. Ja tämä on yritetty vähän niin kuin laittaa sen näköiseksi, minkä näköinen hänen työhuoneensa olisi mahdollisesti siihen aikaan ollut. Ja tämä pöytä tässä, niin hänen tyttärensä mukaan tämä on hänen oikea työpöytänsä, jonka ääressä hän kirjoitti ja varmasti lukikin paljon. Nyt minä istun tässä Juho Kosti Paasikiven, Suomen 7. presidentin, työpöydän ääressä. Ja tässä on Paasikiven linja, kirja ja Paasikiven puhe itsenäisyyden päivänä 1944. Niin hieman otteita siitä. Ja muuan historioitsija ajattelija on sanonut, että kaiken viisauden alku on tosiasian tunnustaminen. Tosiasioita vastaan asettuminen on turhaa ponnistelua, eikä voi viedä menestykselliseen tulokseen.
Suomen ulkopolitiikassa on kaikkea hallitsevana maamme suhde suureen itäiseen naapuriimme Neuvostoliittoon. Se on meidän varsinainen ulkopoliittinen ongelmamme, jolle meidän on ratkaisu löydettävä ja josta kansamme tulevaisuus riippuu. Ratkaiseva maamme tulevaisuudelle on suhteemme Neuvostoliittoon. Se on meidän ulkopolitiikkamme peruskysymys. Suomen valtioelinten ja koko Suomen kansana on tämä muistissa pidettävä ja opittava lähemmin tuntemaan suuri naapurimaa ja niin toimittava, että se saa meistä oikean käsityksen. Välirauhasopimuksen kirjaimellinen täyttäminen ei riitä. Tarvitaan vielä lisää. Sen yli tarvitaan suhteidemme parantamista ja koko asenteemme muuttumista Neuvostoliittoon. Olemme saavuttaneet vapauden ja itsenäisyyden suuren naapurimme suostumuksella ja meidän on niin toimittava, että ystävälliset ja luottamukselliset suhteet vapaan Suomen ja Neuvostoliiton välillä vahvistumistaan vahvistuvat. Meidän ulkopolitiikkamme ei saa koskaan tulevaisuudessa mennä Neuvostoliittoa vastaan ja tästä lujasta kannasta me täytyy meidän saada itäinen naapurimme vakuutetuksi. Sana perivihollinen on kerta kaikkiaan unohdettava. Meidän täytyykin saada suuri itäinen naapurimme vakuutetuksi koko Suomen kansan vilpittömästä pyrkimyksestä pysyväisiin ystävällisiin suhteisiin sekä luottamukselliseen ja rauhalliseen yhteistyöhön maidemme välillä. Tämä on ulkopolitiikkamme tärkein tulevaisuuden tehtävä, päämääränä hyvät välit ja itsenäisyytemme turvaaminen. Siinä on näitä vanhoja valokuvia. Siinä on Juho Kusti Paasikivi ja hänen vaimonsa Anna. Siinä on Koivisto Mauno. Siinä on tämmönen vanhempi kuva. Tuossa on Paasikivi. Joo. Siinä on Paasikivi, hänen vaimonsa ja lapsensa, siis tyttärensä ja tyttären miehet. Ja tässä on varmaan joitakin Paasikiven kirjojakin sitten. Ja tosiaan tässä on vanha biblia, Juho Kustin vanha biblia, eli Raamattu. Tätä kirjaa Raamattua Paasikivi on todennäköisesti lueskellut ja melko paljon. Käydäänpä sitten katsomassa tuota yläkertaa. Ja silloin kun Paasikivin vaimo Anna sairastui 1900-luvulla, eli 1926 tuberkuloosiin, niin Paasikivi teki tästä yläkerrasta niin kuin Annalle semmoisen, missä hän asui, ja sitten siellä oli semmoinen sairaanhoitaja myös paikan päällä, ja sitten heidän nuorin poikansa Varma niin rupesi lukemaan lääketieteen kandidaatiksi, ja hän hoiti sitten äitiään myös täällä yläkerrassa. Ja Anna kuoli 1931 tuberkuloosiin ja Varma kuoli samaan tautiin 1941.
Ja tämä on nyt sitten tämä yläkerta. Täällä se Annakin silloin asui ja sairasti. Todennäköisesti tämä kirjasto, joka tässä näkyy, Paasikiven kirjasto, on sijainnut nimenomaan tässä yläkerrassa, missä minä nyt olen. Mutta tämä yläkerta on 1960-luvulla palanut. Ja tuossa on kuva palon jäljiltä, niin siksi tätä on nyt uudistettu, tätä yläkertaa, eikä tämä vastaa enää sitä, mitä se silloin oli. Mutta onhan tässä säilynyt kumminkin jotakin varmasti, niin kuin tietenkin siitä alkuperäisestäkin. Ja näistä ikkunoista se on Juho Kustikin katsellut aikoinaan pihalla. Ja Paasikivihan oli sota-aikoina, niin monesti täällä vähän niinkö Jukolassa enemmänkin. Täällä oli silloin aika rauhallista olla. Ja hän osti tämän Jukolan tilan silloin 1917 ja on sanottu, että hän olisi ostanut vähän niin kuin sen takia, kun hän oli pankinjohtaja, hänellä oli pankkisijoituksia ja sitten tilillä rahaa ja niin poispäin, että hän sai niin kuin tämmöistä ensimmäisen maailmansodan aikana inflaatio niin kuin jylläs, niin oli parempi sijoittaa niin kuin omaisuutta tämmöiseen kiinteistöön, kiinteään niin kuin materiaan. Se säilytti silloin arvonsa paremmin. Niin se oli yksi syy, ei tietenkään ainut syy, mutta yksi syy, miksi hän osti tämän Jukolan tilan. Ja silloin aikoinaan hän täällä oli lehmiä, sikoja, hevosia, ainakin 26 lehmää. 6 hevosta täällä on ollut ja sikoja, joita on myyty ja niin poispäin. Ja täällä olisi ihan niin kuin työntekijöitä heille. Nämä ei ole Paasikiven kirjoja, vaan Ensio Lehtosen kirjoja. Ensio Lehtonen osti tämän tilasta 1950-luvulla. Paasikivi myi tämän tilan 1950. Joo. Tämmönen tämä on Paasikiven Jukola. Historian haminaa täällä. Ehdottomasti. Tässä näkyy tätä Jukolan päärakennusta nyt ulkoa päin. Tuolla yläkerrassa me äsken käytiin ja sieltä mä kahtelin ulos. Tosiaan tämä piha tästä katsottuna näyttää tältä. Hino. Vanha iso koivu, se on ollut jo kyllä ennen Paasikiveä siinä. Tämä on iso rakennus tämä talo.
Hieno tuo iso pääikkuna täällä. Isoja puita. Joo, tosiaan tämähän oli peltua tää ympäristö silloin aikoin. Nyt tää näyttää aivan erilaiselta. Hieno talo. Ja Paasikivi rakennutti sitten tänne ympäristöön näitä muitakin taloja ja tämmöisiä talleja. No, tässä on tämmöinen vanha tammi tässä päärakennuksen edessä ja varmasti on Paasikivi perheineen tässä tammen allakin aikoinaan viettänyt kesäpäiviä. Sitten tämmönen iso kivi. Kollu varmaan jätäjät tässä. Tässä on tämmönen muistolaatta. No niin, nyt ollaan täällä Keravan Jukolassa ja täällä on Paasikiven nuorisokylää. Ja tämähän, siis Paasikivi omisti tämän paikan aikoinaan 1900-luvun alkupuolella ja hän nimesi tämän paikan Jukolaksi. Ja tämä oli niin kuin Paasikiven semmoinen kesäkotipaikka. Ja täällä on tämmöinen mielenkiintoinen kappeli, joka on Suomen pienin kappeli. Ja tää on tehty niinku perunakellarin paikalle. Ja silloin kun Paasikivi omisti tämän, niin silloin tämä kappeli ei vielä ollut tässä. Mutta Ensio Lehtonen osti tämän joskus 1950-luvulla ja hän sitten laitatti tästä tämmöisen kappelin. Ja tosiaan tämä on todennäköisesti Suomen pienin kappeli. Ainakaan sitä ei ole vissiin kumottu tätä väitettä täällä Paasikiven nuorisokylässä. Hieno paikka.